Okei, eli quick tippejä niin sanotusti jotain, mitä tässä kannattaa tehdä. Kattokaa, että teillä on jonkun verran fyrkkaa, niin kun tämä meidän vaatii nyt jonkun verran. Te saatte demount-kittejä, eli te pystytte ottaa yöt ja niin edelleen. Mutta tässä näin, periaatteessa vaikka laitteihin, niin kattokaa, että tuossa kun tuo silmä, että siinä on sitten tämä. Tämä on todennäköisesti äärimmäisen kova, eli tämä Commander's Vision System. Ja sitten mä nyt laitoin tuollaista, niin kuin tämä on periaatteessa aika puhdas scoutti nykyään. Että tämä tekee tämän, että nyt tässä pelissä niin scout on scoutteja ja niin edelleen. Mutta sitten on täältä näin, niin kannattaa ihan lähteä tästä katsomaan, niin ottaa vaikka laitit ja sen jälkeen lähtee katsomaan tässä kerrallaan, katsoa näin oikeassa paikoissa nämä equipmentit. Jos ei ole, niin mä näytän ihan kohta, miten tuossa niin tehdään sitten tuollainen vaihto. Mutta mä laitit katoin kyllä läpi, että mulla on oikeat kamat oikeassa paikoissa. Ja tää on tällainen mun normisetuppi tulee nykyään. Tää on pikkasen spesialisti, niin noin. Ja ihan siis yksitellen näin katsoa, että täällä on oikeassa kohdassa toi. Draffeita mä en pelaa, niin siinä ei ole oikeassa. No joo, on siinäkin nähtävästi. T3, tämä nuoli ylöspäin tarkoittaa sitä, että mulla on high classit siinä kiinni, eli niin kun pitää maksaa enemmän kuin pitäisi, niin ne lähtee ensi pätissä irti automaattisesti ilmeisesti. Mä laitan video, jos mä saan jotain muuta tietoa. Näin pitäisi vaihtaa sellaiset niin kuin lievemmät. Ne ei anna kumminkaan suurempia bonuksia, mun ymmärtääkseni. Ranska, mulla ei muuta kuin tää ja siellä on toi. Ja tää on tällä hetkellä testissä tää radiolaite mulla, että miten se toimii. Mutta ihan tällä tavalla näin katsoa, että täältä on kaikissa oikeet. Tuon mä vielä laitan itse jossain vaiheessa. Ja niin edelleen. Japanilaisia just ei kiinnosta. Tsekkejä ei. Puolalaisia toi 14 TPS mä laitan kuntoon jossain vaiheessa, kun mennään siihen uuteen linjaan. Ruotsalaiset ei kiinnosta liian loutia. Sitten medeissä, niin toi. Mulla on tällainen situppi, koska mä haluan sitten paljon power ja mä ottaa tosta noin tavallinen medi. Eli tässä pitäisi olla mobility. Ja tässä ei ole, kun tässä on nyt tällä hetkellä niin, file power. Niin te saatte sille, kun oikealla klikkaatte, niin sitten te voitte vaihtaa näitä slotteja tästä. Vaihdetaan kakkoslottiin. Näin. Nyt täällä on kiinni tää, että ottaa tämän bonuksen. Eli oikealla napilla ja sitten vaihtaa paikkaa. Oikealla napilla vaihtaa paikkaa. Niin, että se mistä saatte eniten bonusta, niin on siinä. Tällä tavalla kaikki tankit läpi. Medes mä tulen käyttää varmaan jotain tämän tyylistä, mutta mä en ole ihan varma siitä. Täällä on kanssa, niin näistä ei ole muuten mikään. Mobility. Tää on ainoa mikä on se vaihtaa. Mobility tossa. Olisiko tää mitään, mitä mä haluaisin? Demountti. Apply. Taas meni vähän se pyrkkaa, jos nää vaihtaa paikkaa. Näin. Tällä tavalla kaikki läpitte, niin kaikki tankit, niin maa kerrallaan täältä näin, niin kattoen on oikeassa on oikeat ja niin edelleen. Tämä on eikös tehokkain tapa. Heveissä tämä on tällainen ns. Kestohevi. Eli mitä täällä on kiinni, niin mulla no nämä kaikki kolme. Spaanlineit ja sen mä laitan tuon ykköseen, koska mä otan High Explosive sen vähän paljon tuolla. Itse asiassa tämän voisi vaihtaa tähän. Tulee ehkä paremmat bonukset. Apply. Tällä tavalla nämä läpitte. Mitäs mun 2.7 on kiinni? Katsotaan tää näin. Tästä pitää kans vaihtaa. Näin. Ja sitten TD-t. Mulle ei kovin monta. Tähän mä laitoin. Kokeillaan tällaista. Low noise exhausti. Lisää kamua. Ja no, tulivoimaa pitää olla ja sitten vähän sitä lisää. Ja sitten E3, file poveri,
Eli pidettäisiin tällä tavalla, niin noin kaikki tankit maittain läpi, mitä teillä on tallissa. Tässä menee ikuisuus, mutta tämä ei tarvitse tehdä muuta kuin toivottavasti kerran. Gun carriage, joo, noin saa olla. Mikä tässä muuten on toi? Joo, rammeli tonne. Hetkinen. Tää muuten ei vaikuta tuohon mitenkään. Tuohon se vaikuttaa. Nähtäisi tämän Poundrammeli. Niissä olkaa tarkkana, jos teillä on näitä tosi erikoisvehkeitä, että miten niitä käytätte. Mutta tällainen quick tippi tää homma ja rahaa tossa menee. Mulla oli, kun mä loggasin, niin mulla oli 8 miljoonaa. Oh, vähän nappi. Joo, mulla oli 8 miljoonaa, nyt mulla on 3 miljoonaa. Eli ja mä en ole lähelläkään tässä vielä valmiina. Eli tollanen quick tippi tuossa noin, ja sitten kokeilkaa näitä ekuimmeitä. Mä laitan niistä vielä kummoisen video varmasti myöhemmin, mutta tää on tällainen niin kuin, ihan alku, mitä kannattaa tehdä, kun tähän peli tulee, niin aloittakaa tuolla, niin että saatte omat tankkinne sillä tavalla kuntoon, ne on niin kuin jollain tavalla valmiina sotaan, niin ainakin ne mitä eniten käytätte. Mä esimerkiksi lähdin siitä, että mä laitoin tuon kiinni, missä on nää, mitä pelaan nyt tällä hetkellä. Eli näin, esimerkiksi bloke tuossa, täältä on kokonaan pois, koska tässä oli tähän ei saa enää rammelia. Mitäs tänne laittaisi blokettoon? Eli tää on siis se mobility. Mitäs mä laittaisin mobility? Lisävauhti, joo, apply. Sitten me laittaa sinne, onko tulivoimassa mitään kivaa? Ei. Scouttaamiseen. Minä näen itse paremmin. Tää on kallis, tää on jumalattoman kallis. Mitäs muuta mä laittaisin tähän näin? Ammuks mä pusikosta? Laitetaan nyt toi kiinni. Olkoon nämä. Aha! Täältä on lähtenyt myös nää pois. No voi kiasos, vähän nappi. Missä on blokettu? Tuolla. Ei, kun... Sitten on vähän vaihtunut näin, niin kattokaa nyt, niin menee kiinni kunnolla. Apply. Eli näin. Tässä tällainen tuossa quick tippi, mitä tehdään nyt äkkiä tankeille. Kattokaa, nämä on kunnossa kaikki sama ennen kuin menette peliin. Joka kerta kun menette nyt pari päivää peliin, niin nyt kattokaa, että siinä on kaikki ekut kunnossa ja sitten siinä on sama aikaan myös kaikki ammunitiot ja konsumaattorit paikalla. Tässä on. Näin. Vienti tosi hyvä, niin saa kaikista sitten joka tuollaista koosta sen bonuksen. Alright. Tää oli niin kun tää hyvin nopea video tässä, että rahaa tossa menee tai keruja menee kyllä, mutta minkäs teet? Nyt mä käyn vähän kokeilemassa näitä. Alright. Toivottavasti tää auttoi jotain. Viseys.